Hyvät asiakkaat, myllypurolaiset. Niin kuin Tuula Haatanen tuossa äsken totesi, kaikilla on juurensa, niin myös Mediakirjastolla. Myllypuron kirjastopalvelut oli pitkään pelkästään kirjastoauton varassa, mutta vuonna 1997 saatiin vähän helpotusta, kun lähiöaseman yhteyteen perustettiin pieni lehtisali, joka toimi samalla alueen järjestöjen ja asukkaiden kokoontumispaikkana. Tila oli varsin vaatimaton ja kirjaston palvelut rajalliset, käsittäen vain mahdollisuuden lukea lehtiä ja käyttää tietokoneita. Tekniset välineet edellyttävät aina osaamista, ja sitähän ei kaikilla ole. Mediakirjaston erityinen painopiste on opastaa asiakkaita laitteiden käytössä ja toisaalta erilaisten aineistojen hyödyntämisessä. Ja tämä opastaminen on hyvin keskeinen meidän toiminnassa. Meillä ensimmäinen läppärikerho kokoontuu jo nyt joulukuussa ja ensimmäisessä istunnossa päätetään asiakkaiden kanssa yhdessä, mitkä on kevään kurssien teemat. Toivotan lämpimästi kaikki myllypurolaiset